Ja tervetuloa Lusin ja Lasan Roskaruoka Corneriin. Tänään ollaan Tiksin snackilla. Snacki! Saatiin sapuskat ja Mitäs me otettiin? otettiin kuitti, valkosipulidippi, iso poliisihampurilainen ja tietenkin snackin ranskalaiset. Nämä on parhaat ranskalaiset. Nämä on ihan Pidä siihen. oikeista potuista väännetty, leikattu, ei kuorittu, ei mitään. Nämä on parhaat pikaruokaranskalaiset, mitä voit saada. Ei oo niitä tikkuperunoita. Ei, varsinkin kun nappaat ton valkosipulidipin siihen kyytipojaksi. Ai jumalauta. Siinä ei oo mitään parempaa. Ja tästä näin vaan lähdetään syömään. Vedetään perinteen mukaan ranskalaiset ensiksi. Ja sitten lähdetään taistelemaan ton mammutin kanssa. Ranskalaiset syöty. Tyhjät tuo. Stackin kaveri pisti vaan sen verran raivolla noita raneja tonne mukaan. Nyt voi olla, että tekee vähän tiukkaa tuo hampparin syönti. Elikkä seuraavana tarjolla itse pääpiru, iso poliisihampurilainen. Avataan vähän pakettia. Sieltä mällit tulee jo silmille. Siellä on paljon mälliä näköjään. Pistit ihan kunnon kananmunaa. Parit pihvit, kananmunaa, vähän salattia, ei liikaa. Tarpeen. Mites Ei. toi syödään? Onneksi tää ei oo se isoin hamppari, mitä tuot kuitenkin saa, niin tää pitäis mahtua suuhun vielä. Tää ei oo muuta kuin... Tästä yrität kääriä tän paperin, niin ettei mällit tuu sormille tai käsille. Ja ei muuta kuin iso haukku. Vitsi jee. Ja. Joo, siitä näistä isoimmasta hampurilaisista semmonen juttu, että mikä se nimi oli? Heavy Monster. Heavy Monster. Kuvasta on aurinkoista vähän niin ettei mun silmiä. Niin, semmonen tarina siitä, että kerran on sen syönyt. Ja siinä tuli semmonen naurupurskauduskohtaus. Hei, kunnon hepuli tuli, kun näki sen hampurilaisen kohdalla. Se oli oikeesti ihan järkyttävän kokoinen. Se oli varmaan 2 kertaa ton kokoinen. Ja tosiaan sitä nauruu riitti sellainen minuutti pari ennen kuin pääsi edes hamppariin syömään, kun ei meinannut loppua tulla. Joo, siis. Ja se oli oikeesti semmonen, että se oli hyvä, että jakso syödä se just. Nyt ei varmaan enää menisi. Se oli niinku, voi helvetti. Joo, tää iso poliisiateria nyt tekee jo tiukkaa, niin se Heavy Monster on niille tosi nälkäisille kavereille. Joo, eli jos on iso nälkä, niin siitä löytyy iso nälkään apua, mutta ei sit sen enempää. Me jatketaan täällä hampurilaisten syöntiä ja raportoidaan kohdepuoliin uudestaan. Over and out. Safkat syöty. Mitkä on tunnelmat? Täyteläiset. Joo, aika täynnä kyllä on. Teki vähän tiukkaa toi hamppari tossa noin No kyllä, loppumetreillä. Eli sen verran koko on jo. mut ei, täyttä. Oli niinku saatana hyvä hampurilainen taas kerran. Ei sit muutu miksikään. Mälli oli niinku ihan vittusti tarpeeksi. Pilli olisi tarvinnut. No, pilli olisi ollut kätevä tuossa loppumetreillä, että mällit oli papereilla, niin olisi voinut vetää pillillä ne loput sieltä vielä pois. Ja ranet oli kans oikein hyvät. Parhaat mitä näistä pikaruokamestoista voit saada. Että jos pikaruoka-ystävä oot, ei muuta kuin Snackille päin. Ja näitähän löytyy 2 kappaletta. 2 kappaletta täällä Toinen Helsingin lähettyvillä. Ja toinen Espoossa Niittykummussa. Mikähän Niittykummut jää joku jotain. linkki tulee tonne jonnekin.
Ja toinen täällä Tikkurilassa Prismaa vastapäätä. Kävelykadulla. Täällä ei valitettavasti ole autokaistaa, kun Niittikummussa on. Mutta täällä on kuitenkin parkkipaikat tässä suoraan snäkin takana. Joten auton saa hyvin parkkiin, haettua sakkat ja vedettyä vaikka autossa niin kuin me. Niin, tai sit voit jäädä tuohon snackin eteen syömään. Siinä on pöytiä ja penkkejä, joissa voi istuskella ja ihmetellä meininkiä. Joo, jos olit paskat sapkat, niin vieressä on paikallinen pubi, niin sinne vetämään yhdet tasottavat vielä. Mitä nyt selitetään? Se ei tää oo paskoja sapkoja. Jos jonkun mielestä on. Vittu, sit pitää lähteä hoitoon. Sitten tuu läppy lätisee. Voi lähteä sinne mätkiin vetää se pullapaskaa ja ihmettelee mitä helvettiä on taas ostettu. Mutta näillä mietteillä ensi kertaan. Ensi kerralla ollaan jossain.